No niin. Olis tarkoitus tehdä vähän erilaisempi video. Mulla on nyt kahdella samalla koneella tai samanlaisella koneella täällä työmaalle. Täällä on joku 1,5 kilsaa ajomatka. Ja. Pikkasen haasteellinen tää maasto. Maasto, että tässä video nyt pitäis vähän niin... näyttää millain tuonne. Tuo kuormatilla tuon kivikos käyttäytyy tällä takapäin. Takapäin katteltuna toi. Välillä aika laillakin keinuu, että toi. Telit on varmaan kovilla näillä. Työmaa, mutta ei sitä oikein viitti. 10 kapottia kerralla sajaa. Tuli vielä aika paljon puitakin, niin toi. Siinä mielessä ihan hyvä, että saadaan kahdella koneella nyt ajaa. Että oli semmoinen mahdollisuus, että pysty toisen koneen irrottamaan sitten työmailta. No siinä mielessä tää on vittumainen, että täällä on pientä kiveä niin helvetisti. Et ottaa sit selän ja hartioitten ja käsien päällekin niin pirusti. Ei tasas kohtaa, ettei kiveä olisi missään. Koko ajan veulaa johonkin suuntaan. Sitten kun on vielä telat edessä takan, niin se etsii tietysti kaikki maailman kivet, mitä vaan löytyy. Kaikki kuntta ja kaikki on siitä päältä ja vierestä jo lähtenyt. Toi. Sitten kun täällä kiveä seas möngertää menemään, niin se on just kaikki maakuntat ja kaikki, kun ne telat repii siitä mennessä. Toi just niinku toikin koivu tuossa näkyy. Äkkiä sen ne juuret sieltä poikki hakkaa. Mut kyllä tulee olemaan pitkä työ. Maanantaista asti me ollaan täällä oltu. Ja ainakin nyt varmaan vielä ensi viikon keskiviikko on näillä näkyy. Koko aika nyt tietysti matka lyhenee tuolta perältä, mutta kyllä se kun se 1,5 kilometriä jo tämmöisessä kivikkohelvetissä, niin ei siinä kauhean montaa kuormaa 10-12 tuntia. Kelko normaaleihin työmaihin verrattuna, niin se on 200-300 metriä ajomatta. Ja nyt tietysti kun tämä on pelkkää kiveä tää polku, niin leinikko itsessään on sit taas helvetin pehmeä. Siellä tarvii sitten kapulasiltaa ja heittää nosturia toiseen puoleen, kun kanto on toiseen puoleen pehmeä toiseen puoleen. On sit hidasta touhuu, mut ammatinvalinta kysymys. Kyllä sitä nyt helpommallakin tietenkin rahas saa, mutta tää on vaan sit sen verran hienoa hommaa varmaan, tarvii tätä tehdä. Eikä nyt tietysti muut osaakaan. Ja tässä edesmenevä kone, niin siinä on just tää pitkä teli.
pitkät eliöt aika paljon vähemmän keinuu toi ja kallistelee toi kuormatila, mitä tää meikäläisen kone, että tää on muuten ihan oikeastaan samanlainen, mutta toi vähän vanhempaa kaliberia ja tässä on lyhkäinen tela. Tässä on nyt tunteen mittaris 13 000 ja tuossa onko härituskin 3000 tosakoneeset. Ei se nyt kun koneen peräsajaa, niin tuntuu, että ei se nyt kauheasti siellä kallistelus. Kyllä se vaan kummasti tuntuu täällä. Hytis väliin, kun siitä takaa taaksepäin jossain. Ai helvetti, vittu! Saatana, kattelee toi. Kyllä se aika paljon välillä sydäntä rupee hakkauttaa. Ja sellaista. Tylsä video tästä varmaan tulee, jos tästä jonkinnäköinen edes tulee, en tiedä yhtään. Ei se nyt niin ihmeelliseltä näy toi kallistelu näköjään, nyt tästä takaapäin katteltuna. Tietysti mä yhden tunnin eilen toi noit vittumaisempia kiviä tossa pyöritteli helvettiin, että nyt ehkä vähän näistä paskimmista paikoista tasoittaa tuota menoa. Tarttis vaan se ensimmäisen pari kolme tuntia siihen polkuun satsat. Heti kun siinä työmaalla menee, niin se sit varmaan leiniko loppukohdassa. Loppukohden niin alkaa kyllä varmaan sit se pari kolme tuntia, jos siihen jaksaa satsat. Niin toi, kyllä se varmaan takas se ottaa aika hyvin. Täällä on nyt muutamas kohdas, missä on vähänkin tasasta, niin siinä on tietysti heti maa alkanut pettää ja missä ei ole kiveä, niin se on sitten pehmeä, jota muutamaa kohtia on sitten tarvinnut puita sitten jo heittää viereen kun ajo uraa. Sininen savi alkaa olemaan pohjalla. Siinä vaiheessa sit tattis ja morokusin koneen ajaa. Tietysti tää nyt on mitään ongelmaa, kun toinen kone on aina vetämässä, mutta turhaa sitä sen upottaa. Painas nyt kaasua, saatana. No menee nyt. Miten se nyt vielä himmailee tuohon? Voima nyt ainakaan voi loppua kerran. Kymmeniä kuormia samalla ei tuotio. Ollaan menty niin saatana kauheat vauhtia välillä. Hyvä, että penkis pysyn. No ei kai. Joo, en tiedä kuinka moni tällä alalla turvavyöt käyttää, mutta itsellä se oikeastaan enemmän sääntö kuin poikkeus, että turvavyö on ihan jo pelkästään sen takia, että ryhti nykyisyy edes jollain tavalla kuosis tässä penkissä istuen, varsinkin nyt kun on tämmönen varasto, kun tää helvetin ajoura. Ei saa yhtään olla paikalla.
On aika, ainakin itsellä kyllä vaikuttanut selkäkipuihin silloin, kun sitä rupesi aikoinaan käyttämään. Nykyään se voi varmaan niin paskan muutenkin, ettei se paljon turvavyöstä auta. Suosittelen. Puita on kolhittu tietenkin. Siitäkin nyt varmaan joku pääsee sanomaan. Mettä omistaa tietysti jo, että mikä nyt on ymmärrettävää. Miksei sanois, mut menny ei sillä paljon mitään nyt tällä hetkellä voitakin. Moto nyt ei oo täällä enää. Ja. No, tän nyt on tulos todennäköisesti uusia hakkuita. No tässä nyt on se, mistä sininen savi nousi pintaan, että toi siihen nyt 5-6 kourallis, kun tuupattiin 6 kuituun. Se nyt on eilisen ja tämän päivän kestänyt aamuvuoroja. Tämä iltavuoro alukin, että toi ei se ihmeitä vaadi, että se sitten se seuraava parikymmentä reissuu hyvin kestää. Sitten taas sitä kaasua, kiitos. Pian tulee varmaan, en tiedä mahtaako olla leimikon vittumaisemmat paikat tuossa 100 metrin päässä. 100 metrin päässä, katsotaan. Miltä se nyt näyttää, kun ei tää nyt? Ei se nyt kyllä aika vähän. Nyt mä en tiedä, vaikuttaako se tuo perkeleen pitkä teli mukaan sit noin paljon, että tää oma rakkinen, niin tuntuu, että helvetti, että se on niin helvetisti kallellas välillä. Tuo näyttää menevän niin helvetin tasaisesti. Telapiikit varmaan kuluu ihan huolella. Huolella täältä kyllä mä voisin äkkiä kuvitella. Hei vittu, kun väsyttää kyllä saatanasta. Se aikalaan varmaan pari tunnin hujakoi, kun sä kuorma saat haettua. Tietysti jos paljon joutuu kaartelemaan, niin sit tietysti enemmän. Pääpuulajit nuo ainakin. Niitä kun hakee, niin se pari tunnin hujakoi. Joo, tuossa on aika hyvä. Hyvällä. Vittu. Kireytä noin telat tuossa. Tuossa koneessa. Tässä nyt on vähän. Tarvitsis kyllä surkeasti käy kiristää. Tiukka paikka tullut, jos tuo pehmeetäkin on. Kyllä sit melkein joutuu apuja soittelemaan. Kyllä nää nyt. Ei mistään kohtaa mitään bussia ole vielä teloin. Tiukka paikka tulee, niin kyllä rengas pyörii telan sisällä ympäri. Ja.
sellaista. En tiedä, tästä taitaa kyllä tulla niin pitkälle eteen ne videot. Mitäköhän vittu tätäkin nyt jaksaa. Toljot, eli joku ruottalainen, rantaruottalainen vielä ymmärrä sanaakaan suomeen tai joku muu polski tai ryssä tai mikä sit vaan katteleekin, niin toi varmaan jaksaa se 5 sekuntia kattoo, kun ei ymmärrä hevon vittuakaan, mitä mä täällä höpötän. Ehkä se on ihan hyvä niin. Joo. Eipä se tarvitsisi ottaa päinvasta nyt sit videokuvaa, kuin perkeleesti tää kallistelee tää lyhkäsellä telillä. Tämä kone, kun ei tuo nyt menee niin sukkarilla, tuossa näyttää menevään. Tarvii kattoa, jos jaksaa tehdä toisen video toisella koneella. Semmoinen. Mut eipä mitään. Hello.